Minä olen lastenlääkäri Ole Andersen. Olen täällä lasten alueella ylilääkärinä ja mä olen nyt lasten osastolla. Minä haluan esittää teille tämmöisen uuden ultraäänilaitteen, jonka me ollaan saatu säätiön kautta lahjoitusvaroilla. Aika pieni laite. Tässä laitteessa on kaksi päätä. Yksi tämmöinen suora ja yksi käyrä. Me käytetään tätä suoraa puolta kanyyliin laittoon, eli kun laitetaan laskimokanyyleitä, niin tämän ultraäänin avulla me nähdään tarkalleen, missä se suoni on. Koska lasten suonet ovat pieniä, ne voivat olla hyvin piilossa eikä ole helposti löydettävissä. Ja tätä suurempaa puolta voidaan käyttää muihin ultraäänitutkimuksiin. Sydämen ultraäänitutkimuksiin sillä voi katsoa rintakehää, vatsaa. Tämä on aika monikäyttöinen ja kätevä tietysti kuljettaa, helposti puhdistettava ja näytän kohta, millä tavalla tätä sitten käytetään. Tähän ultraäänilaitteeseen täytyy laittaa aina vähän geeliä. Ilman sitä ei näy riittävästi kuvaa, kun siihen jää ilmaa väliin. Tämä on vähän viileätä tämä geeli. Tämä laite sinänsä asetetaan ihan pehmeästi iholle ja sieltä lähdetään etsimään sitten se oikea paikka. Ja kun se on löytynyt, niin sitten lähdetään pistämään kanuylilla ja etsimään se oikea kohta. Hyvin näkyy. Hyvä. Hienosti. Tuolla on. Siinä menee. Ja pienempi on tuossa vieressä vielä.